Salpausselkä-ralli keräsi lähtöviivalle useita N-ryhmän huippukuljettajia, muun muassa Lahden Poppo-tiimiä edustavan Harri Rämäsen. Kysytäänpä, kuinka hän on valmistautunut koitokseen. Tein leikkimökkiä eilen lapsille. Että mä sain sen melkein harjakorkeutta, että siinä on vielä pikkasen tekemistä. Että meinasin, että jos tässä ennen kilpailua vielä kävisin muutaman laudan laittaa. Tuliko käytyä harjakaisissa ja näin ollen kohotettua fiilistä? Ei, kyllä ottelin kartturia kyllä aika myöhään, kun se tuli vasta Tuupovaarasta tuossa puolen jälkeen, mutta aamulla on nukuttu sen verran pitempään, ettei tässä mitään. Miljoonan markan rallisarjan kaatuminen aiheutti myöskin Salpausselkä-rallin lähtöluetteloon muutoksia, ja näin nimekkäät kuljettajat jäivät enimmäkseen pois. Oliko fiilis sitten enää sama? Ei varmaan samaa fiilistä ei ole, jos taas miljoonan ralli. Et kyllähän siellä on ihan erilainen tunnelma ja se kipunoi ja tietää, että kaikki siellä varmasti menee aivan 120% kovaa, että ei varmasti sitä tunnelmaa täällä nyt ole. Onneksi kuitenkin aurinkoinen sää suosi, ja näin tunnelma oli melkoisen korkealla lähtöhetken lähestyessä, ja yleisöäkin oli riittävästi varsin nopealla reitillä. Miljoonasarjan markat olivat varmasti mielessä Olli Paavilaisella, joka oli ilmoittautunut kilpailunumerolla 1 tähän kilpailuun uuden uutukaisella Nissan Sunilla, mutta ei saanutkaan sitä vielä valmiiksi. Ja näin ensimmäisenä tulouspaikkaa erikoiskokeilla 1 tulee Jukka Kohonen Ari Jäkälän kanssa ja N-ryhmän Matsta heillä allansa, ja vakuuttavaa jälkeähän tuo Jukka Kohonen on aikaan saanut. Hänen peräänsä lähti Kari Isolehto Arto Sirpoman kanssa A-ryhmän Corolla GT:llä. Ja numerolla 5 N-ryhmän Corolla GT:llä Markku Lindblom, Pertti Laaksonen Mäntsälän moottorikerhosta. Mahtava pölyvana perässään tulee tässä sitten A-ryhmän Toyotalla Pasi Laaksomaa Timo Mannisen kanssa. Harri Rämänen oli Arto Tolvasen kanssa yksi kilpailun ennakkovoittaja suosikkeista N-ryhmän Mitsubishillänsä, ja siksi asensimme heidän kyytiinsä in-car-kameran. Mutta pahan vastukseen he tulivat saamaan Mikael Sjöbergistä sekä Bjarni Gabrielssonista N-ryhmän Cosworthilla. Kun paikan vielä ohittavat D-mallin kadetilla Jouni Rosk sekä Timo Pitkonen, on meidän aika siirtyä erikoiskokeilla 1 toiseen kuvauspaikkaamme, josta kuvaajamme hieman myöhästyi kärkiautoilta. Ja täällä meillä on hieman vaikeuksia saada autot heti kuvaan, kun niiden tuloa ei tahdo kuulla, kun takana on sen verran paljon pölinää, mutta kyllä paikkakin tulee hieman töksähtäen itse kuljettajillekin, kuten esimerkiksi tässä numero 148 Osmo Rummukaiselle sekä Atle Heinäselle. He pussaavat siinä lautakassaa, johon jo useampi yleisenkin luokan kuljettaja osui. Onneksi kasa pysyi sentään suhkot koossa eikä levinnyt pitkin tietä. Näissä hiljaisissa N-ryhmän autoissa, kuten Kari Kiurun sekä Heimo Stenbeckin Skoda Favoritissa, on juuri se vaikeus talvella korostetusti, että niiden tuloa ei tahda ajoissa kuulla, ja kun eräät kamerat vaativat sitten pitkähkön käynnistymisen, niin tulee näitä vaikeuksia. Jukka Jalava Lea Jalavan kanssa menee tässä 120-sellä Skodalla ja heidän peränsä samanlaisella, tosi 130 mallisella Esso Pöystilä et Lehtisen ilmoittamina Jukka Oksanen sekä Kai Majanen. Hieman äänekkäämpi laitestavissa 4 numerolla Mikko Liski sekä Jarmo Siljamäki A-ryhmän Starletilla. Ja koko ajan käymme tässä läpi A19-luokan pelejä. 157 varsin räväkkäästi paikalle saapuu Timo Koskelainen Karita Liflenderin kanssa Väksyn urheiluautoilijoista, mutta aikaahan tuohon hieman tuhraantui, mutta kansa sai mitä halusikin.
Ja näyttävästi tullaan myöskin pienellä, mutta pippurisella Daihatsu Saradella. Tapio Komulainen sekä Timo Leinonen ovat siinä puikoissa. Jälleen yksi favoriitti, minkä tuloa ei tahtonut kuulla, kuljettajana Jari Kiiski, kartturina Pasi Ohtonen. N-ryhmän ja A-ryhmän autothan ajoivat tässä 19 luokassa kaikki sekaisin. Ja tässä saman luokan kuljettajia Tarmo Tuominen, kartturinaan Jouko Ylönen. Vuorossa Harri Tuominen sekä Juha Leppävuori. Ja tämä keltainen starretti meni tässä kilpailussa todella kovaa. Siinä on kuljettajana Lammin urheiluautojen Heikki Lappalainen ja kartturina Anssi Alaspää. Ja nyt tultiin varrella sitten koko tien täydeltä, eikä tahtonut tie oikein piisatakaan, kun 163 numerolla lautakasan kestävyyttä koettelee Jarmo Haverinen Jouni Paukkolan kanssa. 164 Corolla GT:llä on liikkeellä Vesa Hietanen ja hänellä kartturina Jere Vänskä. Ja seuraavalla Corolla GT:llä Jouko Jaakkola sekä Vesa Manninen. Tampereen matkapuhelin on ilmoittanut Harri Peltolan sekä Vesa Toivosen Jouni Avelammelta hommatuolla N-ryhmän Corollalla. Ja he ovat ilmoittautuneet 21 luokkaan, mutta todellisuudessa kuulunevat 20 luokkaan. Ja näin hyppäämme 21 luokan vallan ylitse, kun siinä oli vain muutama auto lähdössä, ja hyppäämme suoraan F-ryhmän autoihin. Jarkko Niinivaara sekä Timo Kaikko menevät tässä luokassa F22 tonni 300 eskortilla. Ja tavarataksi Racing on ilmoittanut puolestaan tonni 300 eskortilla Hannu Ruusperin sekä Jukka Mostosen. Hieman harvinaisempi peli on alla Juha Mäkisellä sekä Lasse Jokisella. He ovat liikkeellä nimittäin Mazda 818. Vuorossa ovat tonni 300 eskortilla Jouni sekä Jouko Laaksonen. Ja näitä sukulaispareja tulee nyt monta peräkkäin. Tässä tasonumerolla 180 Taito sekä Pasi Pimiä Lammin urheiluautoista tonni 300 ladalla. Nyt mennään hieman ylipitkäksi. Tässä Jari Nordström pyörähtää Golf GT-illänsä ja hän olisi tuossa luokassa 20, mutta tulee jostain syystä hieman vaiheessa ja jää entistä enemmän vaiheeseen, kun tuolla käyttää aikaa. Mutta nyt oikealla paikalla numerolla 181 Aimo Jaakkola, Mika Tanner. Heidän peräänsä samanlaisella autolla Juha Koskema sekä Teuvo Jussila. Varamiehenä mukaan tähän F22-luokkaan on päässyt Hannu Laine Taisto Toivolan kanssa. Ja Laatokala tullaan niin, että Tie Raikaa 184 numerolla Ismo sekä Kari Paajanen aloittavat F23-luokan, eli se tarkoittaa sitä, että tonni 600 nämä moottorit näissä samannäköisissä autoissa muuttuvat. 185 numerolla Juha Huttunen sekä Juha Lötjönen. Rotmansin väreihin maalatulla eskortilla tulee puolestaan Markku Vähätouru, kartturinaan Veikko Salminen. Avancerilla lakaistaan jälleen hiekat tuonne nurmikolle. Ismo Vuorio sekä Olli Vuori olivat siinä vuorossa. Ja samanlaisella heidän peräänsä tulee Poppo-tiimin kaverit Kai sekä Ritva Heino. Toni Kuustasella Laatokalla tullaan seuraavana sieltä kulman takaa, kuljettajana Hannu Hyppänen, kartturina Harri Tammivuori. Toni Kuustasella eskortilla Kimmo Nikander, Ari Suominen. Tähän F23-luokkaan on varalle päässeet Martti sekä Pekka Häyhä.
Ja näin aloitetaan 2-litraisten autojen luokka, joka on F24. Siinä naisparilla aloitetaan Minna Nousiainen sekä Mervi Varis ensimmäisenä liikkeellä tässä luokassa. Heidän peränsä tulevat sitten Pertti Hyttinen sekä Jouni Uotila. Kimmo Kiuru sekä Sari Nyman menivät siinä Sambiin Mavancherilla 2-litraisella sellaisella. Ja heidän peränsä Juha sekä Tarja Putkonen. Ja jälleen tultiin ylikovaa, onneksi on tilaa minne parkkeerata. Tässä parkkeeraajana Hannu Häkkinen ja kartturina Antti Kangas luotsaamassa takaisin oikealle paanalle. Ja varsinaisena viimeisenä kilpailijaparina Tulla töksäyttää siihen vetoakselin päätänsä Ari Alhainen kartturinaan Pekka Lemola. Onneksi heiltä ei vetoakseli mennyt, vaikka tässä eräältä sellaikin kävi. Ja varamiehenä vielä mukaan Sören Andersson sekä Magnus Petas tähän isompaan F-ryhmän luokkaan. Ja koska kyseessä on tämä Salpausvelkarallin 3. versio, niin todettakoon, että tässä muutamia A-junioreiden tyylinäytteitä saatiin vielä mahtumaan. Muun muassa Markku Huovinen sekä Hannu Siraisen näyte, kuinka tullaan ylikovaa tähän paikkaan. Ja siinä sitten tästä eskortista vetoakseli naksahti poikki ja heidän pelinsä jäi siis tähän muutamaan 100 metriin ensimmäistä erikoiskoetta. Vetoakselin pää, jarrurumpu sekä pyörä kyytiin ja näin saadaan auto pois sieltä ulkopenkasta, jotta muut saavat jälleen tulla täyttä. Kun seuraavaksi vielä Risto Jumppanen ja Jaakko Jäntti koettelevat eskortin vetoakselin kestävyyttä tässä paikassa, olemmekin käyneet tämän paikan kuvaukset läpi ja olemme valmiit siirtymään seuraavaan kuvauspisteeseemme hieman eteenpäin samalla erikoiskokeella. Vielä muutamat entiset ralliautoilijat yrittivät kerätä kolehtia päästäkseen takaisin mukaan paanalle. Sitten hyppäämme Harri Rämäsen kyytiin. Ykköserikoiskokeen alussa saavumme piakkoin äskeiseen kuvauspaikkaamme, joka tulee tässä. Ja näette kuinka se kiristyy kiristymistään ja tuotti siis monelle kuljettajalle vaikeuksia. Taitavasti yleisö oli siellä sisämutkan puolessa melko lailla piilossa huomaamattomasti. Erittäin tiukka vasen siihen perään ja saavumme sitten toiseen kuvauspaikkaamme. Näin Harri Rämäselläkin melkoisen tiukat paikat tuossa, vaikka se tässä taksikyydissä ei niin tiukalta näytäkään kuin mitä itse paikan päältä nähtynä. Ja kuten huomasitte, tie taittuu tuosta yllättävästi alta pois vasemmalle, vaikka se näyttääkin paljon loivemmin tuonne suoraan menevän, ja se tekee monelle kuljettajalle jälleen kepposet. Ja noin tuli ja kuitenkin Näytäkää nyt. ei mitään tullut auki.
Ville, tuu tänne. Varoitus pois! Raudat syrjään, että saadaan tilaa uusille, tuumaa yleisö ja on aina aktiivisesti siirtämässä autoja pois alta. Mutta tällä kertaa tapahtumat loppuivat tällä paikalla tähän ja me siirrymme ykköspätkän loppupäähän, jossa on jälleen huima paikka. Mitään äkkinäistä ei tapahdu, mutta varsin näyttäviä ajosuorituksia saamme ihailla. Ja kuten tapana on, kertaalleen ainoastaan esittelemme mukana olevat kuljettajat. Ja näinpä meillä on tässä hyvä tilaisuus katsoa, kun olemme erikoiskokeen yksi loppupäässä jo, miten tämä pätkä tulosten puolessa meni. Tämän 15,6 kilometriä pitkän erikoiskokeen voitti Mikael Sjöberg. Hänen keskituntinopeutensa oli 111,9 kilometriä tunnissa, jotenka siitä voitte päätellä hieman, että kun noita tiukkojakin mutkia näyttää näin paljon olevan, niin välillä on menty varmasti jalka suorana. Hänen aikansa 8.22. Jari Kemppi FR-ryhmän eskortilla oli ehkä yllättäen toiseksi nopein 3 sekuntia hitaammalla ajalla kuin Sjöbergillä. Kari Isolehto, joka tuossa äsken muuten varsin näyttävästi Toyotalansa meni, oli myöskin erittäin nopea tällä erikoiskokeella, ollen 3. yleiskilpailussa 6 sekuntia Sjöbergia hitaampana. Harri Rämänen jätettiin tylysti 4. Jukka Kohonen oli Teppo Leenun kanssa tasa-ajalla 5. nopein 9 sekuntia Sjöbergille jääneenä. A-junioreissa vastaavasti nopeinta vauhtia myöskin Escort RS:llä ajanut Simo Päivärinta. Hänen aikansa 8.44 oli peräti 22 sekuntia hitaampi kuin Sjöbergin aika, joten kyllä melkoinen ero tuossa vielä yleisiin on. Jari Lyytikäinen oli myöskin FR-ryhmän autolla toiseksi nopein 2 sekuntia Päivärintaa hitaampana. Ismo Mäkinen FR-ryhmän autolla 3. 4 sekuntia kärjestä. Hannu Korhonen Toyota Corolla FX GT:llä 4. ja 5. oli Jukka-Pekka Ketolainen. B-junioreissa nopeinta vauhtia piti yllä Pasi Lamberi, hänen aikansa 8.59. Melkoisen selvästi jäi kakkoseksi kaustotellut Jouko Makkonen.
Nimittäin heidän välinen aikaeros oli 12 sekuntia. Sen sijaan Sören Andersson, joka tuli kolmanneksi B-junioreissa, jäi vain sekunnin Makkoselle. 4. oli Juhani Hietanen ja 5. ajan tasasivat Heikki Lappalainen sekä Jarmo Haverinen.
Seuraavaksi matkaamme Harri Rämäsen edustusauton kyydissä tämän erikoiskokeen maaliin asti, mutta otetaan sen verran pakila, että palaamme tuohon äskeiseen kuvauspaikkaamme. Tässä kuten huomaatte, heti nyppylän jälkeen tulee tämä pitkä tiukkeneva vasen ja siellä runsaasti yleisöä jälleen vastassa. Sitten mennään noin kilometri ja hieman ennen maalia on erittäin tiukka oikea, jota emme kuitenkaan osanneet uskoa, että se niin monta kilpailijaa yllättäisi kuin todellisuudessa tapahtui. Onneksi saimme eräältä asiakkaaltamme kuitenkin tuon nauhan hallintaamme. Hänkään ei ollut paikassa aivan alusta asti, mutta näytämme lyhyen kaatokavalkaadin paikasta, mitä kaikkea yhdessä mutkassa kerkiää tapahtuu kilpailun aikana. Muutama hidastava S-mutka tässä ensiksi ja sitten se kiristyvä oikea tuossa juuri ennen maalia. Tämän kummemmalta se ei auton kyydistäkään näyttänyt, mutta Pasi Laaksomaa siinä jo itsensä löysi ojan pohjalta ensimmäisenä. Ja näin saavuttiinkin sitten maaliin. Jos olisi vappu, niin tässä ei tarvitsisi muuta sanoa kuin rullaati rullaa. Auto käyntiin! Taisi jäädä ensi viikonloppu väliin. Työnnetään käyntiin. Aina voi mennä luja. On vielä siellä! Se varmaan jatkaa vielä, kun vastaan pystyy. No kyllä jatkaa. Joo! Pakko puhua lähti. Joo! Ei voi olla. Joo! Joo! Se oli hirveä. Ei mitään. Hyvin se mänty vaan väisti. Kyllä se on. Onko 200 metriä? Pien nyppyy sinne. Kato lasit lees. Jotkut pääsivät jatkoon, jotkut taas eivät. Me seurasimme yhtä ykköspätkällä kaatunutta mukaan huoltoon ja tässä Kari Hyvönen sekä Jukka Turtia saapuvat juuri huoltoon kaadon jälkeen. Ykkösen varmaan jossain 2-3 kilometrin kohdalla. Lähdöstä. Lähdöstä joo. Pitkä matka tihrutat tuolta tuulilasin läpi. No ei toi nyt paljon haitannut. Pyörähti kerran ja tuli pyörilleen takaisin. Onko varalasia? No ei oo varalasia, mutta ei tarviikaan. Kuskin puoli on ehjä. Että sieltä näkee suhata. Näkee joo, kun saadaan puhtaaksi vaan. Eikö ollut ensimmäinen kilpailu tällä autolla? Ensimmäinen ralli, 2 sprinttiä on ajettu tähän asti. Onko suru puserossa vai harmittaako yhtään? No ei se nyt vielä harmita. 2 lokasuojaa vaihdettu ja tuulilasia taas menoksi. Että se on pelihenki. Kyllä joo, ilman muuta. Näitä sattuu tässä lajissa.
Kyllä siinä tavallisen sukan kuluttajan päivä, jollei kuukausikin olisi aivan sekaisin, kun selikansa kaataisi tuolla maantiellä, mutta rallikuljettajat ovat näihin lipsuihin tottuneet ja eivätkä ole moksiskaan. Seuraava kuvauspaikkamme erikoiskokeella 2 ja 3.0 autokuljettaja Simo Seppälä jo näyttää mitä tulevan pitää. Muutamien hidastavien S-mutkien jälkeen tiukkeneva oikea, jossa peltoa takana ja syvä pudotus ojan kautta pellolle tuottaa jälleen muutaman vammaisen auton, mutta ei onneksi yhtään vammaista ihmistä. Ei pellolle. No niin. Tällä 8,7 kilometriä Hellaksen sponsoroimalla erikoiskokeella oli nopein Mikael Sjöberg. Harri Rämänenkin pääsi hyvin vauhtiin jääden tällä kertaa vain 2 sekuntia Sjöbergin ajasta. Jukka Kohonen oli täydentämässä N-ryhmäläisten kärkivauhtia ollen yleiskilpailun 3. Tosin samalla ajalla ylsi A-ryhmän Toyota Corolla GT:llä ajanut Kari Isolehto. Ja 5. yleiskilpailussa oli Teppo Leino. Eija Jurvanen kaasutteli hienosti naisten nopeimpana yleiskilpailun 6. A-junioreissa vastaavasti nopeinta vauhtia piti Hannu Korhonen A-ryhmän Corolla GT:llä tai Corolla FX GT:llä ja Simo Päivärinta, joka ykköspätkällä ajoi pohjat, joutui jakamaan nyt Korhosen kanssa pohjaa-ajan kakkospätkällä. Patrick Falk oli A-junnuissa 3. ja 5 parhaan joukkoon kaasuttelivat tasa-ajalla vielä Jukka-Pekka Ketolainen sekä Jari Lyytikäinen. B-junioreiden nopeinta vauhtia piti jälleen Sören Andersson ja hänelle 3 sekuntia jäi Jouko Makkonen. 3. oli Tomi Lantta, 4. Heikki Lappalainen ja 5. tasa-ajalla Pasi Lamberi sekä Ari Alhainen. Näin sitten tuli tämänkin paikan romut siirrettyä syrjään ja yleisö saattaa poistua, mutta me jatkamme reitillä eteenpäin. Muutama auto sentään kaikkien näiden rymistelyjen jälkeen pääsi maaliinkin asti ja otetaanpa tässä hieman erikoiskokeen maalista EK-tunnelmia muun muassa Jukka Kohoselta. Tultiinko hakemaan täältä voittoa, kun päästiin ensimmäisenä paanalle, vai onko sitä haittaa nyt, kun ei kukaan ole edellä ajamassa, paitsi nolla-autot? No ei sitä varsinaista haittaa ole. Eihän täällä tietysti kukaan pidä jälki, mutta ei tällaisella tiellä näykään. Ja eikä me tänne tultu niinku voittoa hakemaan. Ihan tää on niinku SM varten testikilpailu. Kabiinissa on tosi kuuma, onko sulla lämpömittaria? Ei ole lämpömittaria, en tiedä paljon, mutta tosi kuuma. No saunaan ei tarvitse mennä, suihku riittää. Aivan varmasti. Ja Kari Isolehtokin on huimistellut hyvin 2 ensimmäistä erikoiskoetta. Kysytäänpä miltä meno maistuu. Kari Isolehto, onko hienoa päästellä näin kisan
kärki tuntumassa? On se ihan hienoa, kun ei nyt kauheita irtokiviä olisi tätä suraa niin paljon. Ei tässä ollut nyt ainakaan kovin pahasti. Onko pito hyvä? No, kyllä se vähän huojuu tää rengas, mutta ei muittimista muuta. Miten pätkä meni? En tiedä aikaa, mutta kyllä ajon puolesta mun mielestä suhteellisen hyvin, ainakin mitä jo sitten kommentoi. Joo, kiitos. Kuuma tuli. Markku Lindblom oli rankattu NR-ryhmän Corolla GT:llä melkoisin ylöslähtöluetteloa laadittaessa, mutta kenties nämä nopeudet eivät aivan NR-ryhmän Corolla ole sopivia. Välillä vilvoittelemaan sieltä saunasta vai toimiiko NR-ryhmän autossa ilmastointikin peräti? No ei se tässä jäteessä ihan toimi, mutta onneksi oli niin iso tietä, että saa mennä suuriin nopeuksiin, niin ilma vaihtuu hytissä. Sopiiko tämän luontoiselle autolle tämmöiset tiet? No onhan se hienoa ja isoa tietä, mutta kieltämättä olisi se kiva ajaa vielä, jos olisi voimaa enemmän. No samanlaista tietoa kuitenkin jatkossa tiedossa, että tsemppiä. Joo, kiitos. Näitä haastatteluja tehdessä metsänajokilpailut olivat vasta alkaneet. Kuutonen on tuolla pöpelikössä, ei ole hätää. Pienemmän N-ryhmän viime vuoden Suomen mestari Jouni Jahvelammi oli Teppo Leinolla huollossa. Oletko varautunut suuriin peltihommiin? Nopeudet on sitä luokkaa, että tehdään totaalisia koriremontteja, jos lipsahtaa. En mä usko, että ei täällä ainakaan mitään korjata. Että ne korjataan sitten kotona, jos jotain semmoista sattuu. Minkälaiseen huoltomäärään olet varautunut tekemään täällä? Ihan normaali, että renkaat vaihdetaan ja hiukan bensaa laitetaan tankkiin. Eihän täällä mitään ihmeellistä pysty tietenkään koskaan tekemään. Pitkähköt erikoiskokeet on kuitenkin, niin ei aiheuta mitään jarrupalavaihtoa eikä semmoista nyt tässä kesken kilpailun. Ei, että ne vaihdettiin kyllä ihan tuolla pajalla, että kyllä ne pitää kestää tämän kilpailun. Kukapa olisi uskonut, että kilpailijapari numero 24 on matkalla kohti yleiskilpailuvoittoa? Ensimmäiset erikoiskoekilometrit on sulla takanapäin ja hymyä vaan irtoaa vielä. Eikö yhtään jännittänyt? Ei jännittänyt. Onko Teppo niin vanha kaveri? Joo, täytyy luottaa. Mutta eikö sun tarvitse antaa vähän nyt Jounille tekemistä, kun se on kerrankin uhrautunut huoltohommiin? Joo, ei muuta kuin katsoo, että kaikki paikat on kunnossa. Ei tässä mitään hätää muuten noin. Toivottavasti saa auton kuntoon. Tää lämpiää liikaa, tää on paistin pannu. Lämmin tuntuu olevan, otetaan käsi vähän ulos välillä, ettei paistu siellä. Kahden erikoiskokeen jälkeen Leino oli vasta yleiskilpailun 5, mutta tilanteet vaihtuvat. Erikoiskokeella 3, jossa olemme nyt kuvaamassa, tapahtui kilpailun ratkaisu. Jukka Kohonen on lähellä menettää pelinsä hallinnan tässä paikassa. Valitettavasti emme saaneet sitä taltioitua nauhalle, mutta kilpailun ratkaisu tapahtuu, kun Harri Rämänen saapuu paikalle. Ja näin todella rajusti Harri Rämänen kaataa Mitsubishinsä ja siinä samassa meidän kameramme, jota valitettavasti ei ollut tällä erikoiskokeella sitten käynnissä. Harri Rämänen oli yleiskilpailun toisella sijalla kaadon tapahtuessa. Jukka Kohonen, joka ensimmäisenä paikan sivuutti, oli myöskin hyvin kärjen tuntumassa, mutta oli hyvin räpsylä tässä paikassa. Ja muutenkin ehkä juuri sen takia sitten erikoiskoe meni hieman huonosti ja hän putosi aivan terävimmästä kärjestä. Kilpailun johdossa kahden erikoiskokeen jälkeen oli Mikael Sjöberg. Harri Rämänen pääsi lähtemään tälle erikoiskokeelle yhden auton välimatkan turvin Sjöbergin nähden, nimittäin he ajoivat tällä erikoiskokeelle samalle AT-minuutille Markku Lindblomin kanssa ja Lindblom herrasmiehenä päästi sitten Harrin edelle. On varoittaja! Mikä se on? Joskus kannattaa olla herrasmies ja näin Lindblom pääsee varoitusten turvin tästä paikasta, kun tie on jo auki, kun Mikael Sjöberg saapuu paikalle aivan ylikovaa. Noin 50 kilometriä liikaa vauhtia tähän paikkaan ja Sjöberg takertuu todella pahasti tuohon ojan pohjalle Sierra Cosworthinsa kanssa. Nelivedosta ei ole mitään apua, kun auto takertuu kulmittain ja kaksi pyörää pääsee raapaisemaan tyhjää. Päinvastoin siitä on haittaa, nimittäin auto painaa syntisen paljon. Ja näin on kärjessä tilanne sitten vaihtunut. Kun Teppo Leino ajaa täällä viimeisellä erikoiskokeella vielä itsellensä melkoisen hyvän ajan, nimittäin 110 kilometrin keskitunti nopeudella hän käyttää tähän 18,6 kilometriä pitkään ratkaisuerikoiskokeeseen aikaa 10 minuuttia ja 9 sekuntia.
Pia Jurvanen kaasuttelee myös erinomaisesti tämän erikoiskokeen aikaan 10.19, johon samaan aikaan F-ryhmän nopein Kimmo Jalava yltää myöskin. Jukka Kohonen jää tällä erikoiskokeella sitten Teppo Leinolle 11 sekuntia ja se tietää yleiskilpailun johdon menetystä. Kohosen suoritusta tästä paikasta emme valitettavasti saaneet nauhalle, mutta Jari Steenin esityksen kylläkin. Jari, ettei toimi!
Ihan tarpeen. Joo, sä tuo käy. Otetaan tänne päin. Hielo. Samalla kun katsomme tiukkoja suorituksia täältä viimeiseltä kuvauspaikaltamme kolmannelta erikoiskokeelta, katsotaanpa tämänkertaisen salpausselkärallin lopputuloksia. Teppo Leino Toyota Celica GT Fordilla otti yleiskilpailun voiton ja hänelle jäi Jukka Kohonen, joka tuli toiseksi 9 sekuntia. Kari Isolehto oli kolmas 10 sekuntia Leinolle jääneenä, Kimmo Jalava yleiskilpailun 4. ja Eija Jurvainen yleiskilpailun 5. Yleisten puolella luokkavoittoihin ylsivät Markku Lindblom, joka voitti pienimmällä mahdollisella aikaerolla kakkoseksi kaustelleen Kimmo Heijan pienemmässä N-ryhmässä, ja tämä tulee tietämään mukavia kaksinkamppailuja varmasti myöskin SM:n puolella, onhan Lindblom yksi SM:n nopeimpia ollut tuossa talvella. Teppo Leino voitti luonnollisesti oman luokkansa, Teijo Lahti oli pienimmässä A-ryhmässä nopein Sitikallansa, enintään 1600-kuutioisissa A-ryhmäläisissä Kari Isolehto oli luokkansa nopein, ja yli 1600-kuutioisissa Eija Jurvainen otti luokkavoiton. F-ryhmän enintään 1600-kuutioisissa Arto Stolberg oli nopein Toyota Starletillansa, ja yli 1600-kuutioissa Kimmo Jalava nopein. A-junioreissa Jari Lyytikäinen F-ryhmän autolla oli yleiskilpailun nopein. Kakkossijasta käytiin kovaa kamppailua, miten tasa-aikaan päätyivät Simo Päivärintä sekä Ismo Mäkinen, jotka ovat saman luokan autolla kuin Lyytikäinenkin. Jukka-Pekka Ketolainen A-ryhmän autolla oli yleiskilpailun 4. voittaen oman luokkansa, ja pienemmän A-ryhmän luokan voitti Patrick Falk yleiskilpailun 5. sijalla. B-junioreissa käytiinkin titanien taistelu Pasi Lamberin sekä Heikki Lappalaisen välillä, ja Omegat pysähtyivät sekuntia aikaisemmin Pasi Lamberille, ja näin hän voitti yleiskilpailun B-junioreissa. Heikki Lappalainen voitti oman luokkansa, Starletilla ajoi yleiskilpailun 2. Jouko Makkonen oli yleiskilpailun 3. Yleiskilpailun 4. Harri Peltola N-ryhmän Corolla GT:llä ja 5. Juhani Hietanen. Starletilla ja N-ryhmän Corollalla kun päästellään yleiskilpailun 5 parhaan joukkoon, on se jo maininnan arvoinen saavutus. Oman luokkansa B-junioreissa voittivat vielä Jouni Hyyrynen sekä Hannu Hyppänen. Näihin nostotalkoisiin päätämme tämänkertaisen salpausselkärallilähetyksemme.